Mitä? Täällä on oja täynnä kiekkoja. Niin ja tosiaan, tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan nyt tultu Paimion radalle heittämään. Poimittiin mun veli mukaan kans ekaa kertaa videolla. Ja mä heitin eka heiton tänne puskaa tänne sivuun ja nyt onkin kunnon kalastusreissu täällä käynnissä. Mä heitän sit suoraan. Tästä näkee korinkin. Mä kuvaan tätä, että jos sä kaadut sinne, niin olisit ainakin kuvamateriaali. Jepä vaan. Ville vetäis täällä kuulemma pirkun tästä, niin on tää varmaan kakkosringin ulkopuolella. Tai kakkosringi. No varmaan just kakkosringin ulkopuolella. Siellä se näkyy ainakin koriset. Ehkä täytyy uskoa. Kyllä mä kilinäänkin kuulin. Ei vitsit ku tuulee. Ui! Nice. Kling! Toi olisi voinut mennä semmoseen normikoriin, mutta kun tää on korotettu, niin... Oho! Joo. Toi on se ongelma siinä, kun yrittää tommosen korkeeseen. Ei! Älä kierri! Ei! Otti kunnon vauhtia vielä. No ei, se on samanlainen puttu enää. Roll... Oi vitsi, vielä jatkokin vielä. Se on hyvä. Millis. Millis. Oho. Pikku osumaatti siitä ekasta puusta. Ei. Rum. Hei. Nice. Ei vittu, toi lähtee matalaan. Joo. Aha. Sä otit mun neuvostvaaria ja heitit sit vähän korkeen. Vierekkäin mentiin. Miten mä heittän korjaa? Se on väärä suunta. Tää oli matala, mut muuten oli tosi hyvä heitto. Lähti suoraan koriin. Seuraavaksi suunnataan tonne mettän puolelle. Siellä on tosiaan ne uudet 9 väylää. Mä oon kerran käynyt heittää vaan ne. Siitä on aiempi video tehty kans, mikä mä linkkaan tohon. Jos kiinnostaa käydä kurkkaa sitä. Mut tosiaan nyt pääsee toista kertaa sit testaamaan noit mettäväyliä. Hyvä! Öttiä ei siellä täynnä mun kiekko. Se onneksi tuli kameralla. Ei vitsit. Hyvä! Pikku hiljaa. Putti meni sisään. Sitten on vähän pidempi. Viimeksi me oltiin tuolla vasemmalla mettässä. Mennäänkö sinne taas? Mennään. Heitäänkö sä Miro jonnekin muualle tonne vasemmalle mettään? Joo, se kyllä se väylä. Se on semmonen hala. Tää on aika leveä kuitenkin tää väylä. Sä voit laukkaa alas. Mä heitin bogi. Niin mäkin. Heitettiin me kaikki bogit. Heitettiin kaikki bogit. Joo, siellä ollaan mettässä. Hyvä. Ei! Ei tässä pysty keskittyä heittämiseen, kun täällä on jättimäisiä mustikoita.
Nam nam. Mä koko kierroksen vaan ajatukset on ollut mustikoissa, sen takia mulla on mennyt niin huonosti. Oho! Miro löysi joku vähän isomman frisbee. Onko toi PDG hyväksytty? Oho, tää onkin tää uusi malli. Oh, mä katsoin, että sä ajatit vaan väärinpäin. Mitä? Vitsit, se oli kakkosen ringistä. Mahtavaa. Hei, se tuli kamerallekin. Ihan. Hienoa, Miro. Midarin kanssa. Miks et sä heittänyt tällä? En voi mut siitä. Ai niin, mulla on vielä putottava. Keskellä väylä. Tytyn. No, keskellä väylä. Ei Miro, heitä tota mua kuin puuta päin, niin saat. Ois. No joo, se on siinä reunassa. Mä luulen, että tossa on hyvä. Se just lähtee kääntää toi purvi tossa kohtaan. Miro, täällä olisi ollut tämmönen leveä tuota kaistallekin. Tää pitki olisi voinut mennä. Hyvä. Ne rupes sataa vettä. Mitäks tää on? Oletko sinä tehty sokerista? Löydettiin takas niityllä. Ville näyttää ihan ykkösluokkalaiselta, kun me olis kouluun uus reppu selässä. Ei sinne. Jäi puu. Hyvä heitto, Miro. Mahtavaa. Tää mennä kalastaa se kiekko sen puusta. Puusta. Mä matala oli. Todistusaineisto, jos mä putoon täältä. Mä kyllä tiedän, mitä todistusaineistoa siitä halutaan. Tässä voidaan noita heittää. Mitä heittää sieltä? Mitä jos nyt rikot nilkka, niin saat olla taitoja. Toi lankka. Virolla oli hyvä kolmas heitto tähän ja neljäskin rinki. Ei vitsit! Hyvä. Oi syyttä mun rannes, meni kipeäksi puuhun kipeäksi. Ei! Se on kolmas. Se oli hyvä paariseivi. Ei vitsi, se oli lähellä. Sama kulma meni molemmille. Let's go.
Sellainen video tällä kertaa. Tässä kohtaa mä höpöttelin näitä loppuspiikkejä, mutta oli sen verran surkea äänenlaatu, niin oli pakko äänittää tähän päälle uudestaan. Mutta tosiaan Miro ja Villen kanssa oltiin testaamassa Paimion rata. Miro ei ole kauheasti fribaamassa vielä ollut ja silti menee jo ton verran hyvin, eli pistäkää ehdottomasti peukkoa ihan vaan jo silleen, että miten hyvin Miro on treenannut tätä. Heittäkää myös kommentti alle, jos tykkäsitte, ja pistäkää kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään ensi videossa tyypit.